Olen eläinlääkäri ja dosentti Anna-Jen Björkman ja Helsingin yliopiston DOGRIS-tutkimusryhmän johtaja. Tänään jutellaan siitä, miten voidaan laskea koiran pakkauksien puuttuvia aineosia ja miten me voidaan verrata koiran ruokia keskenään. Kun tulet kauppaan, niin voi olla, että näet tämmöisen listan. Tämä on yhdestä Suomessa myytävästä kuivamuonasta. Tämä jo näyttää vähän hankalalta ja on vaikea tietää, mitä kaikkia asioita pitää plussata yhteen, jotta voisi puuttuvat aineet laskea. Joten tehdäänpä näin, että katsotaan, mitkä asiat kuuluu proteiineihin, mitkä rasvoihin ja mitkä mineraaleihin. Joten rasvoja täällä mainitaan erikseen omega-3 ja omega-6, mutta ne on oikeastaan jo laskettu sisään siihen 14%. Meillä on myös tuhka ja mineraali 5 grammaa ja niihin on jo laskettu mukaan kalsiumi ja fosfori. Sitten meillä on tauriini, joka on osa proteiineja, ei oikeastaan aito proteiinin rakennusaine, mutta aminohappo, joka kuuluu tuohon proteiiniryhmään. Ja sitten meillä on kuidut. Ja mitäköhän tästä puuttuu? Tästä puuttuu kosteus ja iso ryhmä yleensä kuivamuonassa hiilihydraatit. Nyt lähdetään sitten laskemaan, miten me löydettäisiin nämä kosteus- ja hiilihydraatit. Kosteus oikeastaan ei lasketa, vaan me tiedetään meidän tutkimusten mukaan, että pakastekuivatussa ruoassa on noin 2%, kuivaruuassa on noin 6%, jos se on tämmöinen tavallinen kuivaruoka, nappula, mutta voi olla jopa 10%, jos meillä on tämmöinen vähän kosteampi nappula kyseessä. Ilmakuivattua ruokaa on myös, ja siinä on noin 10-12% yleensä kosteusprosentista. Pakastetut raakaruuat ja pussiruuat ja purkkiruuat, niin niissä ei tarvitse arvata, koska lain mukaan niin aina kun on prosentteja yli 14 kosteudessa, niin niitä on pakko tuoteselosteessa mainita. Joten ei tämä hirveän hankalaa on, mutta pitäisi muistaa 2, 6 ja 10%. Sitten, miten niitä lasketaan? Me otetaan proteiinit, siellä oli se aminohappo mukana, rasvassa oli omegat mukana, tuhkassa tai tuhkausjäännös, joskus lukee, niin siinä on mineraalit mukana. Kuidussa on yleensä, siellä voi olla psylliumia tai jotain muuta tämmöisiä aineita, jotka liittyy tähän kuituun. Ja sitten niin se arvioitu kosteus on siitä edellisestä listasta 6%. Jos näitä kaikkia ynnätään yhteen, niin me saadaan 53 grammaa tai prosenttia. Joten jos me halutaan tietää, mitä täällä on sitten hiilihydraattien määrä, niin se on ainoa, joka tästä listasta puuttuu, joten jos me otetaan 100% miinus 53%, niin meille tulee 47% näitä ei-kuitupitoisia hiilihydraatteja. Ja jos me halutaan koko hiilihydraattimäärä, niin muistetaan, että toi kuitu siellä ylälistassa, niin sekin on hiilihydraatti, joten hiilihydraatteja tässä ruoassa on puolet, eli 50%, 50 grammaa per 100. Koiran ruokaa, jos niitä haluaa verrata keskenään, niin se on myös vähän hankalaa ja vaatii vähän monimutkaisempia laskutoimituksia vielä. Tässäkin niin pitää muistaa, että vesimäärä on hirveän erilainen ja se tekee sen, että tämä kuiva-ainepitoisuus liittyy siihen, että otetaan tämä koko 2% tai 70% tai 6% pois ja sitten kuiva-ainemäärästä niin lähdetään laskemaan nämä vertailut. Ja tämä kuiva-ainepitoisuus niin lasketaan seuraavan kaavan mukaan. Tähän mä olin vielä laittanut muuten tuohon edelliseen verrattuna, että jos haluaa hiilihydraattimäärää laskea, niin meillä on netissä tämmöinen Calculate Those Carbs
minne voi laittaa näitä erilaisia ja silloin se menee ehkä helpommin kuin että jos itse rupeaa niitä plussailemaan tuolla kaupassa. Mutta nyt lasketaan sitä kuiva-ainepitoisuutta. Raakaruuassa on paljon vettä, tämmöisessä kuivamuonassa on vähän vettä. Joten jos näitä vertaa toisiinsa, niin näyttää siltä, että proteiineja esimerkiksi on paljon kuivamuonassa ja sitten niitä on vähän tuossa raakaruuassa. Ja sama koskee näitä pussiruokia tai säilykepurkkiruokia, missä myöskin on paljon vettä. Joten niissä näyttää olevan hirveän vähän proteiineja, hirveän vähän vettä. Rasvaa. Joten onko tämä todellista? No eihän se ole, koska niitä ei voi oikeastaan verrata toisiinsa. Joten me lähdetään sitten laskemaan näitä kuiva-ainepitoisuuksia. Ja tämä on aika hankalaa. Tämä menee tämmöisen kaavan mukaan. Ja tässä esimerkiksi niin meillä on esimerkiksi tämmöinen raakaruoka, jossa lukee pussin päällä, että proteiineja on 13,2% ja että kosteutta on 67,2%. Jos muistat, niin kosteutta piti mainita, jos sitä oli yli 14%, joten näissä lukee aina. Joten tähän kaavaan laitetaan ravintoaine proteiini mukaan tuohon kaavaan ihan ensimmäisenä 13% ja sitten siihen seuraavaan kosteusprosenttiin niin laitetaan se 67,2 ja kaavaa kun lasketaan, niin me päästään 40,2%, joten kuiva-aineessa niin proteiineja on 40,2 eikä 13,2. Jos me sitten katsotaan näitä vähän kaikkia, täällä mä oon laskenut ne kaikki jo, joten se 40,2, joka tuli siitä 13%, on tuolla vasemmalla puolella proteiinin kohdalla raakaruualle, mutta jos huomaatte, niin tuossa kuivamuonassa, niin se vaan muuttuu 25 26,6%. Ja tämä on siitä syystä, että tässä niin tämä kosteuspitoisuus on niin pieni. Se, mikä tässä on huomioitavaa, on, että proteiinipaketissa niin näytti olevan alhaisempi tuolla raakaruuassa, vain 13, ja se näytti olevan aika korkea, 25 tuossa kuivamuonassa, mutta kun lasketaan per kuiva-aine, niin huomataan, että siinä raakaruuassa oikeastaan on paljon enemmän proteiineja. Se, mistä syystä mä oon laittanut ton hiilihydraatin tuolla kuivamuonassa niin sulkuihin, on se, että muistatte, että niitähän yleensä kuivamuonapaketeissa ei mainita. Joten tämä oli tästä. Kiitos teille oikein paljon mielenkiinnosta ja mä toivon, että tämä auttaa teitä vähän, kun seuraavan kerran käytte ostoksilla, koiraruokaostoksilla joko marketeissa tai jossain koirakaupassa tai netissä. Joten kiitos siitä ja muistakaa, että joka syksy meillä on DogRisk-seminaari, englanninkielinen sellainen, jossa esitetään kaikki uusimmat tutkimustulokset, mitä meidän ryhmä ja mitä maailmalla yleensä on tutkittu koirien ravinnosta. Joten pistä se kalenteriin jo nyt ja seuraa ilmoituksia, että milloin tulee ohjelma ja tulkaa paikalle. Kiitos.